Mä istuin siinä, Janne istui tässä. Tarjoiluvaunu tuli täältä. Tarkkaili siinä takana, oli aika pierussa siinä vaiheessa. Janne tilasi ruuan kanssa 1 olut. Sitten mä voisin ottaa yhden siiderin, punaviini. Otan sitten siihen päälle gin tonic ja sitten jälkiruuaksi siihen kahvin kanssa sitten vaikka konjakki, 1 viski ja olisiko 1 Bloody Mary vielä. Sitten alkoi latomaan niitä juomia siihen ja mä olin niin hirveästi käynnissä, että mä en pystynyt sanomaan, mutta yhden lauseen suurin piirtein. Se tuli mun korvalle, että mulle samanlainen. Ja sain. No Ilkka, paljonko hyvä päiväkänni? Mä veikkaan, että se on tulossa vasta. Tulossa vasta? Ihan hyvä lähtö on niinku ollut. Huomenna aikaisin peli, ei se pitäisi olla nyt täysillä päällä jo. Niin, no se on aamulla vasta huomenna.